Kumpaan päähän valmentaja? Saanko nää ottaa tästä pussista? Saattaa pussin auto. Pienenä oli ihan suhtauduja. Katselin vuosia lentäviä ja esitys on pelaamista laulussa. Ne roikatavat mennä mukaan omasta 10-vuotiaana. Muistan, kun voitettiin laulussa suuntaan. Sain keripuolesta myötä, mihin pelikaverit kirjoitti numeroja. Näin jälkiviisaana. Onneksi aloitin. Alloja, vai mitä? Otetaan hakemassa. Sannalle asia. Okay. Miten toi lämmittely, onko molemmat samalla? Me ollaan koko ajan tuolla.
tekemään suurin osa ja ne ei välttämättä kaikki tule. Tässä huomaa, että toinen on ammattilainen ja toinen ei. Kenen kammat sieltä heitettiin? Mä näin vaan tuolta heitti jotain kammaa, se oli Emmi Toivonen. Niin ammattilainen on toinen. Tässä. Go!
Bra! Korsur med bollen!
Pienenä olin ihan suhtainen ja katselin vuosia kentällä ja isäsiskon pelaamista vaalissa. En veikkaisi hänen mukaan omassa 10-vuotiaana. Muistan, kun voitettiin Vaasaalassa kultaa ja mä luotin nurkka. Sain debiuttiksen jalkaan, mihin pelikaverit heitti minun lähes. Tupis on opettanut minulle sosiaalisia taitoja ja yhteenkuuluvuutta. Näin jälkiviisaana onneksi olen tuntunut. Kauan jäljellä. Arvoisa yleisö, Suomen Palloliitto toivottaa teidät tervetulleeksi nelikastarjoille seuraamaan naisten maaottelua Suomi-Islanti. Pyydämme teitä kaikkia tukemaan Respect- ja perhehenkeä, pelaajia, tuomareita, toimitsijoita ja kaikkia kannattajia kohtaan. Tänä iltana olemme täällä nauttimassa hienosta jalkapalloillasta. Muistattenamme, että jalkapallossa ei ole sijaa rasismille. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for coming to watch this great national team match between Finland and Iceland. We wish both teams the best of luck. We hope that you will enjoy the game and that the teams produce a memorable performance played in accordance with the spirit of respect and fair play. Please remember that the football is a new place for racism. Joukkueiden kokoonpano tänään vierailutiin vain Asko. Islanti, Iceland. 12. Wales. Sandra Silvia-Rottir. Niin keretään. 4. Paul. Loris Perla Vikosdottir. 5. 5. Gudrun Kersa Romsdottir. 6. 6. Iljoinen Silvia-Rottir. 7. joukkueen kapteeni, number 7, team captain, Sara ja Gunnarsdottir. 10. Penne, Tammi Friharsdottir. 11. Tuleven, Haltera Gunni Islasdottir. 16. Elin Metta Jensen. 17. Seventiin, Arja Maria Adasdottir. 19. Ja 23. Patrice Friedrichsdottir. Suomi, Finland. 12. Wales, Anna Tamminen. 3. Brady, William Hyönen. 4. Paul,
Linnea Öring, 5-5. Emma Koivisto, 7-7. Adelina Engman, 9-9. Juliette Kemppi, 10-10. Emmi Aamen, 15-15. Natalia Puikka, 16-16. Anna Westerlund, 18 joukkueen kapteeni Captain Linda Selström, 20 Evelina Summanen. Joukkueiden voittopelaajat Islanti, Iceland, 1-1. Luleå, Gunnarsdottir, 13-13. Sonja Laura Raidottir, 2-7. Almadottir, 3-3. Oslo Hulda, 8-8. Karolina Lea Mikaelsdottir, 9-9. Margaret Laura Mikaelsdottir, 14-14. Liv Eriksdottir, 15-15. Alexandra Johannesdottir, 18-18. Sandra Maria Jessen, 20-20. Jörg, 21-21. Aura-Dottir ja 22-22. Jussi Arnodottir. Valmentaja head coach of Iceland is Joe Holston. Suomen vaikuttelija Substitute Players of Finland 1-1. Paula Kyljoja, 2-2. Emily Pittilänsä, 6-6. Anna Auvinen, 8-8. Olga Ahtinen, 11-11. Nora Heron, 13-13. Jenny Danielsson, 14-14. Tuija Tunkuri, 17-17. Sami Franssi, 19-19. Kaisa Olli, 21. Petran Tiina Salmi, 22. Tiina Peltonen, 24. Heidi Kollanen. Suomen päävalmentaja head coach of Finland Miss Anna Signell. Ottelun erotuomari, referee of this match is Liina Lehtovaara, Suomi, Finland. Avustavat erotuomari, assistant referees are Jenni Mahmamäki, Suomi, Finland, and Heidi Hyvänen, Suomi, Finland. Neljäs erotuomari, Paul Official, Ideoma Kulmala, Suomi, Finland. Erotuomari tarkkailija, referee observer, Iira Leino, Suomi, Finland. Ottelun pallotyttöönä toimivat Oripään urheilijoiden pelaajat ja pelaajasaattajina viedon pallon 11-12 syntyneiden joukkueiden pelaajat.
Hyvä yleisö, tässä ottelussa tänään kokeillaan uusia sääntöjä, jotka astuvat voimaan asteittain tämän syksyn aikana jalkapalloilussa. Nämä säännöt koskevat muun muassa maalitottuja, vapaatottuja ja niin edespäin. Mikäli näette tässä ottelussa tapahtuvan jotain outoa, joka sopii teidän oikeustajuanne vastaan ja siitä ei puututa, niin älkää viitatko. Kysymyksessä on sääntöuudistus, mikäli se kentällä menee läpi. Joten uusia sääntöjä kokeillaan tänään. Toi! كيف تبقى فرع ولا تبقى ليه تبقى هل ده يبقى مثلا جنبك
Arvoisa yleisö, pyydämme teitä nousemaan kansallislaulujen ajaksi. Ladies and gentlemen, please stand for national anthem. Islannin kansallislaulu, National Anthem of Iceland. Maamme laulu, National Anthem of Finland.
Positiivinen ilmapiiri on tärkeä osa harrastusta ja meillä jokaisella on vastuu sen vahvistamisesta. Toivotamme kaikki tervetulleeksi mukaan Taloliiton kannustavalla kampanjaan hyvän ilmapiirin vahvistamiseksi. Myös tänään kannustetaan.
Hyvä yleisö, tässä ottelussa kokeillaan uusia sääntöjä, jotka astuvat voimaan asteittain jalkapallosarjassa tämän syksyn aikana. Mikäli näette kentällä omasta mielestänne jotain outoa tapahtuvan, joka läpi, niin kysymys ei ole mistään muuta kuin sääntöuudistuksesta. Tämä pätee muun muassa vaihtotilanteisiin, tiettyihin asioihin maanvallan alueella, vapaa-potkuihin, maatalouskuihin ja niin poispäin.
Next one.
Hjalti! Hjalti! Ja, het loopt vlot wezen. Offering score, Team Nigeria, Iceland, lead.
oikein söi.
Was it too much work? Do you really is it spending a lot of you in that game? Is strong, but you still succeed? Strong and having focus to stay on track. But in the end, back, how can I find this food? And yet, Thank you.
GoPro siirtää toiselle puolelle. JD.
Islanti voittaa, substitution for Iceland. Finland poistuu 23. Out player number 23, Pandis Rivistotir ja sisään numero 14 in number 14, Rivistotir. Ja toinen vaihto, kentältä poistuu 11, out player number 11, Altera Rudi Islasdottir ja kentälle numero 3, in player number 3, Oscar Munda. Suojaa substitution for Finland. Kentältä poistuu numero 9, out player number 9, Juliette Kemppi. Kentälle pelaaja numero 24, number 24, Heidi Kollanen.
substituted for Finland. Finland poistuu 20, outplay number 20, Evelina Kuhmanen. Finland 8, team number 8, Olga Ahminen. Ja nuorten pelaajia numero 7, outplay number 7, Adelina
Oletko mitään aikaa? This was one substitution for Iceland. Kentällä numero 5, outplayer number 5, Junior Ursa Strömstotter ja kentällä 15, inplayer number 15,
Australian ulos raivalle 19 Australian 19 Anna-Joel Kristiansdottir sisään pelaajalle 21 vai playerille 21 Asta Eivik Arvanelottir. Jatkumus pelaajalla 10 Australian number 10 Dani Kristiansdottir. Ja kentällä pelaajalla 9 Thank you. Ja tiedoksi kaikille nuorille katsojille, mikäli haluaa seuraavainen ympareita pelin jälkeen, tämä onnistuu tuet pelaajatunnelin ympärille, eli tunnelin, mistä pelaajat poistuvat kentältä. Täällä hellareilla on jaossa postikortteja, joissa on heidän ymparinsa mukana. Joten ymmärryksessä tästä pelaajatunnelin ääreen ottelun päätyttyä ja heidän saa nuoreille.
This was the white card substitution for Iceland. Kentällä poistuu numero 16, outplay number 16, Ervin Jensen. Kentällä pelaaja numero 20, in player number 20, Valerie Dion. Niin! Ottelussa vataan lisäaikaa vähintään 3 minuuttia. Additional time minimum of 3 minutes. Substitution for Finland. Finland 14, outplay number 14, Julia Kunturi. Eli korjataan. Finland poistuu numero 3, outplay number 3, Julia Myllynen. Kentällä 14, in number 14, Julia Kunturi. Kentällä pelaaja numero 18, outplay number 18, Linda Sundström. Ja kentällä 19, in player number 19, Kaisa Kongelin. Ja kentällä numero 4, outplay number 4, Liia Koivi, ja kentällä 11, in player number 11, Noora Herrola.
näkemiin ja turvallista kotimatkaa. Thank you for attending this national team match. We wish you a good and safe journey back home. Tarvitaan sinne Miksi se pelaat näin kaikki? Revaneet jää jakaa. Joo. Muut lähtee. Me lähdetään katon Nulli hikoille.